kun pohja ja kulmat on tehty, mä teen aina mun arkimeikkiin varjostukset. Mä otan mun yhden ison puuterisodin ja puuterimaisen varjostusvärin. Vähän varjostusväriä siihen puuterisuteen, ja koska mä käytän tätä leveätä, niin mä käytän sitä tällä kertaa litteenä noin päin. Eli en näin päin, vaan näin. Ja paras miten sen paikan löytää, mihin varjostus tulee poskella, niin se tulee näin. No nyt tuo kohta. Noin. Ja nyt mä vielä häytän. Noin. Missä muualla mä käytän varjostusta, niin mä laitan sitä tänne leukaperiin. Tuomaan paremmin leuan linjaa esiin. Ja sitten tietenkin häivytetään mahdolliset heltat. Teillä muille ei tietenkään ole, mutta muille sattuu olemaan. Ja jos haluaa, niin voi laittaa vähän kehystämään kasvoja. Tällä voi kaventaa nenää, tällä voi tehdä mitä haluaa. Mä en arkimeikissä käytä sitä muuta kuin noihin kohtiin. Seuraavaksi tämä tämän hetken hittituote, eli highlighteri, tämmöinen korostusväri. Tää mun on nyt yksin. Nämä on suht edullisia meikkejä, nämä yksin meikit ja tosi toimivia käytännössä. Ja sit mä otan tämän mun viuhkasiveltimen. Otetaan viuhkaan korostusväriä ja sen paikkaan tässä posken korkeamman kohdalla ja sitten mä teen tämmöisen pienen lenkuran tuonne kulman yläpuolelle. Suuri osa meistä on opetettu käyttämään sitä korostusta ja vaaleita siinä kulmakarvan alla. Mä laitankin sen nyt tonne ylös. Noin. Ihan että kiiltelee kun kääntää päätä. Sitten seuraava kohta mihin mä laitan on tuohon otsalle ja aavistuksen nenän varteen. Sitten on vuorossa nenän pää ja aamarin kavari. Kaikkialla minne sä laitat highlighteria, se tuo sen lähemmäs, eli tekee siitä runsaamman näköisen. Sen takia mä laitan sitä myös tonne yläpuolelle. Ja seuraava uhri on sitten poskipuna. Mulla on tämmönen paletti, missä on tosi monta väriä. Täällä löytyy korostukset, täällä löytyy tää häivytysväri ja mä käytän pääasiassa noita keskimmäisiä värejä mun poskipunana. Ja sitten poskipunan sivelti. Vähän poskipunaa. Sitten mä aina kopauttelen sitä, että siitä lähtee ylimääräiset pois. Ja mä aloitan poskipunan suunnilleen semmoiselta kohdalta, että tuolta silmän ulkonurkasta tonne korvalle päin. Ja sitten mä häivytän sen. Eli noin. Ja noin. Ja sitten mä käyn häivyttää. Tässä mä tarviin peiliä lähellä, koska siitä ei kovin hyvin näe tuosta kamerasta, että mitä täällä tapahtuu. Silloin kun te teette siveltimellä meikkiä, niin muistakaa, että niitä siveltimiä ei tarvitse painaa sinne ihoon. Ne käy siinä tosi kevyesti niin, että se meikki levittyy mahdollisimman, häivyttyy mahdollisimman luonnollisesti. Ja nyt jos tarvii, tässä vaiheessa mä pikkasen lisään highlightia, koska se poskipuna menee aina highlightin päälle ja sen kuuluukin mennä. Mutta siinä on ihan hyvä vähän lisätä. No, siinä oli siis varjostus, korostus ja poskipuna.